jätteet aiheuttavat hankaluuksia paitsi eläimille, niin tarhaajille ja myös kulttuurissa. Valtiovalta on määrännyt, että... Sitähän saa 50 vauhti aika kova. Mennessä. Lamasta kärsivälle turkistarhaukselle tämän lisäkustannuksen. Lapissa on kuitenkin tehty. Mahdollisuudesta, mutta ei ole osattu antaa vielä tällaista yleistävää selitystä esimerkiksi yleittäväistä erottuja poista. Toinen esimerkkiryhmä esitin heille myöskin runoja ja selitin, että yksiä ja tietä on elämässä kulkenut halutin rakkaa tai kivuloista, vaivalloista, mitkä paremminkin. 7-vuotiaat alkavat siitä, että he selittävät, että siinä on varmasti kesää ja miehet on juoneet kaljaa ja puut on mennyt rikki ja sitten joku on astunut niihin lasinseruihin. Tai jos otetaan kanteletterästä tämmöinen kaunis muutama säe paljon ennen sinun kanssasi juoma vettä virrasta, ennen kuin mä muiden kanssa voisin olutta tuomista. Ja siinä tulee selityksiä, että ei pidä mennä juomaan virrasta vettä, voi tulla vaikka sammakko suuhun. Tai tämmöisiä hiukan moraalistisia selityksiä. Pelkkää päättelyä, vaan lapsen on usein lähes mahdotonta oivaltaa jonkin abstraktisen ajatuksen yleistä merkitystä. Tämä on vaikeaa jo senkin vuoksi, että monille aikuisillekin ihmisille nämä abstraktit asiat tuottavat vaikeuksia. Vaikka sanojen abstraktia merkitystä on vaikea löytää, ovat lapset innokkaita kuitenkin etsimään. Ja mikä mielenkiintoisinta, heidän etsimisensä ei ole päätöntä ja lapsellista, vaan toimintaa ohjaa armottoman nerokas logiikka. Eräänlainen lahjomaton johdonmukaisuus. Tästäpä esimerkki. Professori Saarinen kysyi lapsilta, mitä tarkoittaa sananlasku, minkä taakseen jättää sen edestään löytää. Miten lapset päättivät lauseen merkityksen? 7-vuotiaat alkavat siitä, että se voi olla esimerkiksi vyöhä. No kun sitä tuonne taakseen ensin panee ja sitten sen tuosta edestään, että
ei ole konkreetteja selityksiä, että aikuinen ei pystyisi semmoisia enää huomaamaan. Onko aikuinen on niin jo elää tällä abstraktilla tasolla, että ilman muuta ensimmäiseksi tulee ainakin koulutetun kuulijan lukijan mieleen tämmöinen yleistävä. Mitä tarkoittaa tekoutuneen?